Joo, juuri kun tämä nyt kuulemma on valistusohjelma ja näin, niin voin tässä katsojille kertoa, että kannattaa vitusti juoda viinaa, niin voi käydä näin. Tää veden lärvittä sai turpaan. Ei, eikä. Sellaista on elämä. No se, semmonen kellokin on tainnut siinä vähän. Kellokin sai vähän siipeensä. Tietysti piti koittaa takaisinkin vissiin lyödä, niin kello on vähän hajonnut. Kyllä mä oon vähän sitä mieltä, että punkkariksi synnytä. Tämäkin synnyi hienoa kulttuuriperheeseen ja tässä mä silti oon. Mutta sehän nyt on fakta, että ei bändit ole mitään satana sosiaalityöntekijöitä. Bändit on rockibändä ja me lauletaan mistä meitä huvittaa. Että jos me saadaan aikaa jotain pahoja vaikutteita, niin vittu, shit happens. Ei se niinku... Jos mä haluaisin olla joku satana kukkia kansankynttilä ja esimerkki, niin mä olisin vittu ryhtynyt opettajaksi. Miltä tuntuu olla Vesku Jokinen? Hyvältä. Tällä hetkellä aika paskalta.